Meikä kävi tuossa Oulun lähellä Pilikillä. Ja nyt tuota, kun rupeaa ilta tuossa lähestymään, niin minä ajattelin, että nyt kun ollaan tiellä, minä olen tänne asti tullut. Tänne asti kuule hurrutellut, niin aika pitkä matka sinällään käydä Pilikillä, mutta tuossa on semmonen paikka, mikä piti käydä tarkistamassa. Tarkistamassa, niin tuota, tulipa hurruteltua ja tuota niin runsa on piällä, pikkusen helpottanut, mutta kuiten niin, niin meikä nyt ajaa Ruotsin puolelle. Mä lähden käymään Haaparannassa. Meikä käy Ruotsin puolelle, mä käyn mitään missäs muuallakaan kuin Nuuskakarjan Tukussa. Pitää hakkea vähän nuuskoa. Välillä tullut aina nuuskoon nakaa tuo yläpeltti, niin tuota, kyllä se niinku pitää silloin itse käydä hakemassa, että ei kehtä osto. Tuolta kun ostaa, kellä on myynnissä nuusko, niin sitä joutuu niin hirvetä ylihintoa maksamaan, kun niistä reppivät puolet ottavat välistä, niin se on ihan sama käydä silloin itse hakemassa. Vittu, minä en jaksa maksata ennen niistä satana, niin mieltä olette minun viiksistä. Onko hienot viikset? Ne on nyt tuota maaliskuun viikset. Kyllä. Kohta ollaan Ruotsissa. Kohta sitä ollaan Ruotsissa, kuule pojat ja tytöt, sitä ollaan Ruotsin maalla. Hei san alli huuppa, hei san alli huuppa, la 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 la. Vittu kun on tuossa alijäätynyttä vettä tuossa lasissa, niin minä en saa pyyhkimellekään pois, mutta nyt mennään ihmiset rajan yli. Nyt, tässä se on. Nyt ollaan. Hei ja svärli. Nyt ollaan Ruotsissa, siinä on tulli tuolla sivulla. Vittu kun ei näe, mutta kohta näkyy. Siinä on tulli. Ja nyt ollaan vittu Ruotsissa. Hei, hyvää päivää. Mä oon Ruotsissa nyt. Hei, sanalli huppaa. No niin, nyt on osta. Minä kävin tämmössä kuin snusläppen. On hyvä tukku. Minä tykkäsin enemmän tuosta kuin Nuuskakarjan tukusta, että siellä on halapoja, ostin limppareita, pantaa ja sitten tietenkin niin vissyä, sitrusta, lapsille sippiä ja karkkia. Vain monenlaista karkkia ja irtokarkkia ja suklaata. Ja, tuota. Sitten on nuuskatuotteita, mutta niitä minä nyt en mainosta mitä minä ostin, mutta nuuskatuotteita ruveta erikseen läpikäymään, mutta sieltä saa kyllä halavalla limunaatia ja kivennäisvesiä ja tämmösiä, jos haluaa. Mutta ei tässä mitään, pikkuhiljaa lähdetään tästä jo iso reissu, että lähdetään ajelemaan kotiin ja kohti jo. Se on 4 tunnin aju kotiin, niin lähdetään kotiin. Pitää tuossa nautiskella ensin yksi limunaati. Matka eväksi sinnekin lähtee ajaa. Mutta tämmönen pikku päivitys. Meikä on Ruotsissa, mutta nyt lähdetään Suomeen takaisin. Ei täällä hermo kestä tämän pitempään. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.